No moi, Anna täällä, sun artisti, äänikootsi ja musaope. Ja ajattelin, että tänään olisi jälleen sokkoreaktion aika. Mun listalta löytyy tällainen nimi, joka on paljon ehdotettu. Hän on Gabriel Henrique. Gabrielin kanavalta löysin coverin I Have Nothingista, joka on aivan massiivinen pop-järkele, ja tätähän ei voi olla katsomatta. Let's go! Jännittävää. Share my life, take me for all I am, 'cause I never taste all my colors for you. Twangia löytyy. Take Vire on my love, upea. I never ask for too much. Ihan ensimmäisenä huomaan ton Thwangin ja Vireen upea, rento, mutta hyvin kannateltu vibra ja kivat flipit tosta pää- ja rintaäänen välillä. Rekisterirajan uloslaulaminen on jotenkin tosi viehättävää, erityisesti miehillä. En tiedä miksi. Se osoittaa tosi paljon kontrollia. Kyllä. Just all that you are, with everything that you do. I don't really need to look very much farther. I don't wanna have to go Vocal fry aloituksia where you löytyy. don't follow. I don't wanna back again. That special inside can't Okay. run from myself. Here we go. There's nowhere Moment to of hide. truth. We're gonna make love one more Oh, I love the distortion. He's killing I it. don't wanna hurt anymore. Stay my arms if you there. I must stay there. Seen you there. Don't walk away from me. I have nothing if I don't have you. Juoksutuksista kuuluu selvästi läpi Whitney Houston. Hänellä ei tule missään vaiheessa yhtään ylimääräistä happea läpi. Beltit on just hyvin kiinteitä ja sitten nämä kevyet juoksutukset ovat hapekkaampia. Hänen äänialastaan tulee vähän mieleen Bruno Mars mulle. Heillä on samanlainen äänen väri ja ääniala. You see it through, right to the heart. Paljon belttaavampi kakkossäkeistö. You break to my arms Joo. when the strength of your love. No. Hienoa vokaalityöskentelyä juoksutuksissa. Ei kuulosta kireältä. Kuuntele, miten hän avaa sen vokaalin tuossa juoksutuksen lopussa. Strength of your love. Nyt. No, I never knew love like tonight with to lose. We are memories survive. It's really paying honor to the original. I don't really need to look very much farther. I don't wanna have to go where you don't follow. I hold back again this passion inside. Can't run from myself. There's nowhere to hide. Remember forever. Don't make me I love that note. I don't wanna hide anymore. Stay my arms if you there. I must stay there. 'Cause I never
yleensä en tykkää, jos mun oppilas ottaa kesken sanan happea, mutta tässähän ilmeisesti tarvitsi sitä, että on tosi raskas laulu. Mutta tässä hän hengittää kesken sanan. I must imagine you there. Don't walk away from me. No, I have nothing. No niin. Don't make me close from my door. I don't wanna hold anymore. Stay for you there. Huilunuotteja. Imagine you there. Selvä. Don't walk away from me. No, take away from me. Don't you dare run away from me. Kun laulusuoritus menee vaativammaksi, niin Gabriel hyvin aktivoi keskivartalotukea ottamalla käsiä kauemmas keskivartalosta. Eli lihaksisto aktivoituu, kun meidän kädet ei ole liimattu sinne kylkiin. Hyvää työtä, hyvää tuen hallintaa ja tuen löytämistä. I have nothing. This man knows his runs for sure. If I don't have you. Beautiful. Nuo on tosi korkeita nuotteja, mitä Gabriel laulaa. Taitaa olla alkuperäinen sävellaji vieläpä. Gabriel saa ne vaan kuulostamaan matalammilta, mitä ne onkaan, koska hänen äänensä on aika korkea, kaunis ja korkea. Selkeästi ottanut vaikutteita Whitney Houstonista, mutta Gabrielin lähestymistapa on hieman modernimpi, mikä ei mua siis haittaa ollenkaan. Gabriel saa tämän kappaleen kuulostamaan aivan liian helpolta. Tämä ei suotta ole pop-ballaadi, tämmönen klassikko järkäle, jota moni yrittää naulata, mutta harva onnistuu. Katsotaanpa sitten jotain kiintoisia kohtia, jota mä bongailin täältä. Eikö vaan? Share my life, take me for all I am. Ja otetaan tuo uudestaan. Tässä alussa kuuluu upeasti mun mielestä semmoista äänihuulikontaktin vaihtelua. Asia, josta tunnistaa ammattilaisen. Eli hän ei laula koko ajan Share my life, take me for what I am. Samalla äänihuulikontaktilla, vaan esimerkiksi yhden fraasin aloitus voi lähteä vocal fry maisemmasta asemasta. Share my life, hey, take me for what... Olisiko se ollut tossa? Take me for what I am. Eli siinä vocal fry aloituksessa meillä on enemmän äänihuulikontaktia. Tuo kivan tunnelatauksen tähän alkuun. My life, take me for siellä. all I am. Yeah. 'Cause I never Svängiä. taste all my colors for you. Esimerkiksi tuo Colors oli jo paljon kiinteämpi. Sieltä ei tullut niin paljon happea läpi. Tuosta tunnistaa koulutetun laulajan. Kyllä. Täältä ehkä. Välillä hänen ääntämisensä oli aika jännää. Tekikö Gabriel sen vireen vuoksi? Kuunnellaan. Must I imagine you there on paljon enemmän kannellaan must I imagine you there. I would imagine that connects to his tveng usage.
Eli hän kääntää kaikki tänne eteen twangillä. Ja se on luultavasti hänelle helpompi laulaa, mutta onko se ääntämyksellisesti jo sitten vähän liian kompensoitua? Mitä sä oot mieltä? Joo, mennään tohon kakkossäkeistöön. Right to the heart of me. You break to my arms with the strength of your love. Hän selkeästi kiinnittää paljon huomiota vokaaleihin ja konsonantit sit siellä jää vähän varjoon. Mun mielestä konsonantit voisivat olla paikoin hieman vahvemmat. Jos kuuntelet Whitney Houstonin ääntämystä, it's so precise. Hän vetää joka ikisen sanan loppuun. With the strength of your love. Näet oikein Whitneyn leuan liikkeestä sen, miten se V pamahtaa sieltä ulos. Gabriel vetää aika with the strength of your love. To my arms, the strength of your love. No, Upeita fraaseja. never knew. Tosi upeita fraaseja ja Gabrielin leukatyöskentely on ihan todella rentoa ja upeaa. Tästä voi ottaa mallia sen puolesta. No, tässä on sitten, jos otetaan taas vähän taaksepäin, niin aivan ihana siirtymä raspista heleään juoksuun. Oh, I never knew. Love like tonight with lose. Ihan siis todella törkeä upea. Ollaan niinku eka revitellään ja we got that distortion ja sit yhtäkkiä tulee tommonen heleä päääänijuoksutus. Ihana. Ja pakko antaa kredittiä tosta käsieleestäkin. Oi että. Tämä esityshän on pullollaan siis aivan upeita lauluteknillisiä asioita. Mutta jätetään nyt jotain ensi kertaankin. Onks meillä täällä? Mä olisin halunnut nähdä tästä noin tekstitykset kuin kommentit, mutta miksi mun näkymä on tämmönen? Pitää katsoa onko tuolla minkälaista palautetta saanut peukuista tuumaten, niin aika hyvän vastaanoton tämä on saanut Whitneyn fanienkin puolesta. Oot sä Whitney-fani ja mitä sä tykkäsit Gabrielin esityksestä? Tuu kertoa mulle tonne alas. Hänellähän on siis mun korvaan aivan mielettömän hieno instrumentti ja todella upea, korkea, heleä miesääni. Kuten sanoin tuossa äsken, niin tuu kertomaan mulle tonne alas sun ajatuksia tästä reaktiosta. Ja ehdota jotain uutta reagoitavaa. Lista on pitkä, mutta sinne mahtuu aina lisää. Ja muista tilata mun kanava ja muista klikata sitä kelloikonia, niin et myöhästy mun seuraavan reaktion ensi illasta, ensi esityksestä. Jutellaan tuolla alhaalla ja sä näet mut taas ensi viikolla. Moi moi!